Linja- ja pysäkkihaku. Voit tehdä haun linjanumeron, nimen tai pysäkin perusteella. Kun haet linjaa, näet seuraavat lähtevät vuorot ja reitin kartalla. Aikatauluvälilehdeltä saat näkyviin perinteisen aikataulunäkymän. Valikosta voit vaihtaa lähtö- ja määränpääpysäkkiä. Linjan päätepysäkiltä bussi lähtee aikaisintaan lähtöajan mukaisesti, mutta reitin varrella olevien pysäkkien ohitusaika on arvio, ja bussi voi ohittaa pysäkin hieman ennen tai jälkeen arvioidun aikataulun. Jos et tiedä pysäkin nimeä, voit valita pysäkin myös kartalta. Saat pysäkit näkyviin, kun zoomaat karttaa riittävästi. Näet pysäkin vyöhyketiedon sekä seuraavat lähtevät vuorot. Voit tallentaa pysäkin tai linjan suosikkeihin. Suosikit säilyvät aikatauluhaun listalla ensimmäisenä ja voit valita pysäkin suoraan listalta. Käytä reittiopasta osoitteessa lahti.digitransit.fi tai Valtti-mobiilisovelluksen kautta.